Niin, morjens kaikille. Täällä on Austin Devis. Sitten ollaan pitkästä kauden rooliskaa päivystystelyvideon parissa. Kolme viikon jälkeen tällä kertaa. Ja nyt tuli Emerald City. Julkaistiin tällä kertaa ensi. Tiedän, mitä nämä äänet sekoilee vähän. Tää on tästä Fruit Paradisein esittelylle tosiaankin. Älä jaksa nää mun kulkeen. Nää nyt on täältä sekasi. Tosi sekasi. Okei, ollaan semmossa, että mä laitan niiden johdon paremmin kiinni, niin nähdään kohta seuraavassa klipissä. Niin nyt on kuulokkeiden ääni taas kunnossa. Tämä on sekin pitkään otettu Fruit Paradise Gold Crushin kenttä kaikille tiedoksi. Pattita on ihan sairaan vaikea. Vaikea, kun tuo bonuskin tässä päivityksessä. Ennen kuin tää mitään logiikkaa, kun nää on melkein yhtä vaikeaa, kun nää molemmat viiletäinen kenttiä tässä päivityksessä. No niin, nyt menee paremmin, vaikka mä olen yhtäkään kertaa videossa läpipeluut. Juu, chillisti ja tälleen! Mä pääsin jo toiseen backgroundiin, mutta nyt mä tosiaankin jatkan Emerald Citylle, koska mä olen testannut sitä vielä yhtään. Tää tuli vasta 12 jälkeen pikkusen tää päivitys. Mikä toikin reitti on? Ihan outo kenttä. Miten mä oon näin huono, vaikka mä uskotoin suon kuonin läpipaluun tästä? Joo. On niin paljon edestävämpää kuin se, että olisi tullut myös syttelikenttä. Käytäisi jokin silleen, että... Pelintekijä tietenkin päätti tehdä silleen ärsyttävästi, että... Siihen ja synttäripäivästä taas jälleen toisen kerran ja eteenpäin tänä vuonna. Mä siis siirsi kuukaudella, sitten kolmella viikolla ja sitten nyt ihan... Parilla viikolla vielä lisää. No tosiaan yhtään enempää, koska se Halloween-päiväskin tulee jossain vaiheessa rollinskoja. En saanut kemiä, koska mä oon näin surkeassa kentässä. Mä en tykkää näistä viiden tähden bonuskentistä. Michael Power oli ihan tarpeeksi. Mä oon ärsyttävin rolliskaan päivässä video ikinä pitkään aikaa, kun tää on eka viidektäinen bonuskenttä, jonka mä esittelen teille tälle. Niin nyt mä saan tykemmin vihdoinkin. Niin järjestö on vaikea saada. Okei, yhtä ärsyttävä reitää, että koitetaan kuitenkin tätä pääkenttä. Mikä toikin reitti on? Tässä ei oo mitään logiikkaa tässä kentässä oikeesti. Nyt vähän... Parempia reittihommaa ja kannattaisi hommata sinne minimaksille, jotta näistä tulee oikeasti jotain näistä tasojen tekemisistä. Tämmössä kentässä on mitään järkeä, jota pääsee ihan helposti edes läpi. Kuuluisi olla bonuskenttä eikä tuplasti vaikeampi. No nyt ton kemin sen taas sai helposti onneksi. Mä taidan tehdä Tai no, kyllä mä pystyn tätä jatkamaan, kun tää video on muutenkin kestänyt vasta 3 minuuttia. Mitä nää äänet taas sekoilee? Oikeesti. Miksi pitää olla tommonen ärsyttävän blokattu kohde, että joo, otetaan ottaa kemi helposti, mutta sitten hämääkin eti blokkaasi. Tän takia on tosi ärsyttäminen nää Midnight Carnivalin hämääkin tässä kentässä. Tämmöksi niitä edes lisättiin tää. Siinä on mitään logiikkaa. Joo, hyvä, että tää fail on tossa kohtaa. Joo, mä taidan jatkaa vaan niillä tasomuutoksilla, kun tää on ihan ärsyttävä kenttä. Tossa ei vielä kruunuja yhtään, mitä pattia? Joo.
kiva päivitys. Mun pitää nyt Discordissa tarkistaa, mitkä ne kenttä oli, jotka sai tasomuutoksia, kun mä nyt niitä satun muistamaan. Tein tosiaankin silleen noiden tasomuutoksia saaneiden kenttiä, eli Sansiclaw ja Castle Skyn kanssa, että mä kiirran siellä VPL, katson ensin niiden mainokset, jotta mä saan ne auki, koska mulla ei riitä niin avaimet edes, niin muuten kanssa mainosversiota ei ole julkaistu, niin tää on vähän säätymistä, niin nähdään niiden klippien parissa. Mä sain sen Sansiclawn tässä videokin avattua ja nyt testataan, mitä mainoksia täällä on. Alku on pysynyt aika samanlaisena. On aika varmaa, että ne muutokset taas tungitaan tuonne loppuun, tai kenttäpaikka on onkin sama. Checkpoint on samassa kohdassa kuin ennenkin. Toikin on samassa. Aika lailla samassa paikassa me kaikki, mitä me nyt tein. Tonkemmin paikka on vaan muuttu vähän eteenpäin fiksuilla, että pari lattia lisää tuo. Joo, okei. Okay. Perus, pieniä muutoksia. Pieniä muutoksia, kun nää kemit ei oo hirveästi vaihtanut paikkaa. Toikin on samassa paikassa. Toikin on samassa. Aika tylsä taso-optimointi pääsi kyllä siinä mielessä, kun nää on aika vähän vaihtanut paikkaa nää kemit. Kuulukin on pysynyt samassa paikassa. Eikä ei oo! Tää siirtyy vähän eteen taaksepäin tosta jumperista. Joo, totta ei tarvii esitellä kokonaan, kun mä oon muutakin siinä surkea, niin mä sitten teen Castle in the Sky seuraavaks kattomalla matkellaan viimeisenä kenttämuutoksia saaneena kenttänä tää Castle in the Sky teille. Ovi on samassa paikassa tossa. Mäkin on samanlainen tai kemireitti. Toikin on samanlainen. Tässä on välistetty lattiota noille, jotta noin mukaan niin paljon. On smasheri jutut. Mutkä me on vaan muutettu paikoiltaan. Sitten eteenpäin. Näillä on muuten itäämpi animaatio on kyllä näin loutunut lattioilla. Nousavilla siis. Joo, checkpointia on vaan muutettu eteenpäin pikkusen. Tässä muutossa on tapahtunut. Toikin on samassa kohtaa toi kemi. Täällä on vaan jumppeerty kemin ympärille, ettei on niin vaikea ottaa sitä. Tai sitten jos haluaa mennä easy wayta, niin pystyy mennä vähän helpommin sieltä. Palaa samanlaisena pysynyt tää kenttä. Toi on kyllä lattianpää toi yksikämi nykyään. Toikin on samassa kohtaa. Tää on vaan lattialla korvattu tätä. Urmilattiaa pikkusen. Tosi lattialla siis. Toikin on samassa kohtaa. Tässä on semmonen hauska juttu, että tää Castle in the Skyn kemivärit on kopioitu tuohon Wizard of Ozin tässä suoraan. Silloin kun se tuli ekaa kertaa Rolling Sky. Semmoinen hauska fakta teille Castle in the Skysta. Aika pieni. Pieniä tasomuutoksia tässä kentässä. Paljon pienempiä kuin tuossa Sansiclawssa. Siinäkin näen teille Rainbow Castle Weekend Match -kenttää, koska mä oon vaan läpäs sitä, mutta en näyttänyt teille vielä, että tästä lähtii. Tämä vaihtuu tosiaan tänään The Wizard of Ozin tää kenttä muistaakseni. Jos se muista väärin, niin näkyy se Weakness ketulli tossa. Vokaappauksena Rolling Sky Discordista.
hauska, että noin saa tollaankin rikottua nuo objektit. Paskui! Sieltä! Mun on weak maskarit talteen vaan! Sieltä chille viikmät kent kyllä. Mä chille viikmät kent tai ikinä tästä bonuskentistä. En sano unta enkä, mutta kuitenkin hyvä. Hyvin sai. Joo. Ja tää Ronliskaipäyksen esittelyvideo alkaisi olemaan aika lailla tässä, joten uskallisin käydä tykkäämässä tässä pitkästä aikaa uuteen Ronliskaivideosta. Oli kivaa katsottavaa. Ja kertokaa ihmeessä alhaalla tuolla kommenteissa, mitä mieltä olit tästä Fruity Paradisesta. Ihan ok kenttä, paljon järkevämpi reitä kuin toi Emerald City. Ja voit Emerald City kertoa mielipiteet, ja tuossa muuten noi Fruity Paradise tekijätieto, eli ton Routun tekijä on TSMK, aka joku kiinalainen. Ja Litchie Kaivon ton biisin tekijä ja taustan tekijä myöskin tällä kertaa. Ja voit kertoa myöskin mielipiteen Castle in the Skyn ja Sunset Glown reittimuutoksista. Sunset Glown oli kyllä paljon enemmän niitä reittimuutoksia. Ja tilatkaa ihmiset tosiaankin se mun Arkmenter 5-kanava siellä YouTubessa. Siellä on 567 tilaajaa. Ei ole tullut uutta tilaajaa, mutta vanhat katsojat on tullut takaisin, joten tervetuloa taas tänne kanavalle takas. Ja tosiaankin ottakaa myös mun kanavan tilaukset lisäksi se mun kanavan ilmoituskello päälle, jotta saatte kaikista mun tulevissa videoissa ilmoituskello aina, kun näitä tulee. Ja koittakaa jakaa myöskin teidän kavereille tätä mun kanavaa eteenpäin mahdollisimman monelle, jotta saadaan suotila ja videokin tämän vuoden puolella täyteen. Että mä joudun koko ajan sitä mainostaa sen takia. Ja tosiaankin, jos siellä on muut kuin tilaukset videota, niin arvostaisin, jos tilaukset mun kanavan, koska teitä on siellä melkein 100% ja suurin osa, niin olisi kiva saada tänne enemmän tilaajaa kuin muut kuin tilaajaa ja niin silleen. Ja tosiaankin nähdään näiden Rolliskai-kenttien, läpipeluiden tiedotuksen tai jonkun muun tiedotuksen tai videon parissa, jos on sijasta moro!